No niin, tuliko se sanottu, että ikinä ei tiedä, mitä näiden vanhojen koneiden kanssa tulee vastaan. 860 Valmetin ajokone, se olikin tänään. Saa nähdä, mikä se kone huomenna tulee olemaan. Ja vuotta en tiedä. Näkyykö sitä? Äkkisetä, ei vuotta näe, mutta kyllähän tätä käyttötunteja on ollut. Ja sanoin tuossa, että ne pääkallokahvat pitäisi olla, mutta tässä koneessa ilmeisesti ei olekaan mitään pääkallokahvoja, vaan minivivut. Ipsilaatikot kyllä on, että ne on samat, mitä yleensäkin noissa vanhoissa koneissa on käytetty, mutta tämmöiset näin, juu, minivivut, samat viat kuin mitä yleensäkin vanhoissa koneissa, liikkeet pätkii, tekee omiansa, ei lähde liikkeelle, sit kun lähtee, niin lähtee täysillä, jää. Liikkeet jää vähän niin kuin valumaan päälle. Tämmöisiä vikoja. Niin tähän nyt pitäisi laittaa systeemi uusiksi. Eli homma lähtee liikkeelle sillä, että otetaan nämä vanhat kahvat pois. Pitääkin nyt miettiä, miten ottaako koko nämä kotelot pois vai sovitetaanko kahva tuohon vanhan kahvan tilalle. Se pitää nyt miettiä vielä lävitse, mutta katsoa mihin päädytään. Sitten täällä onkin verhoilut mukavasti otettu täältä laidasta pois, niin siinähän niitä näkyykin sitten. Ipsilaatikoita, josta vika siinä, minkä takia ohjaus ei toimi, on joko siinä, että ohjauskahva on puhki kulunut. Nämähän on niitä potentiometrikahvoja, eli siellä on ihan liukupinnat, jotka vie toisiaan vastaan, ja ne nyt on joko ne on kulunut, tai sitten nuo Ipsin laatikot on vainaa, tullut käyttöikänsä, käyttöikä tullut täyteen. Että vika voi olla jommassa kummassa, tai sitten molemmissa, todennäköisesti molemmissa. Näissä ainakin kun katsoo, niin nuo potikan ruuvit on kyllä niin myöhnääntynyt, että niitä on veivattu. Eli ohjausjärjestelmä päivitys lähtee siitä, että vanhat järjestelmä pois, nuo ipsilaatikot, kun ne on tuolla verhoilun sisällä, niin antaa niitä olla siellä. Kahvat vaihtuu, venttiille kaapelit uusiksi. Katsotaan, mitä tästä tulee. Katsotaan vielä tämä venttiilistö lävitse, ennen kuin aletaan hommia tekemään. Eli siellä, siinä näyttäisi oleva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siivua. Johtosarjaa kovia kokenut. Siellä on jotain jatkoksia tehty itsekin, niin ei tämmöistä täällä kannata säästää. Otetaan kaikki liittimet irti. Lähdetään seuraamaan johtosarjaa, mistä se kannattaa. Kuinka pitkä pätkä sitä laitetaan uusiksi. Vanhat johdot, niissäkinhän voi olla vikaa vaikka kuinka paljon. Nää ei öljyä, kun ne auringonvaloa ja öljyä näkee, niin kyllä ne aika koppuraksi muuttuu. Ja sitten ne on aika rapsakoita ja niin sanotusti valmiita. Eli tuosta liittimet irti. Johtosarja on uudelle ohjausjärjestelmä jo tehty, niin se saadaan vaihdettua suoraan noihin ja sitten katsotaan eteenpäin. Mikäs? Noin. Ei muuta kuin hommi. Vähän tutkailin, mistä nuo johtosarja tuonne venttiille kannattaa vetää. Ja täältähän löytyikin mukava yllätys. Otti tuosta suojapellin pois, niin täällä hytialta löytyy johtoläpivientejä. Siinä on pari käyttämätön tulppaa. Itse asiassa toinen tulppa on jo aukikin. Siitä pääsee suoraan ohjaamaan. Noitten kautta, kun pujottaa johtosarjat, niin pääsee suoraan tänne ohjaamon ulkopuolelle. Ei tarvi mitään reikiä porata. Tämä onkin hyvä. Tämähän sattui ihan hyvin nyt, kun vauhtiin pääsin näitä kahvoja ottamaan. Eli vanhat kahvat lähti pois noista käsinojasta, kun käsinojat aukas ja sattui niin sopivasti, että se on niin lähellä tuota usevolttiohjauskahvan halkasia tuo vanhan kahvan kiinnike. Eli uusi kahva sopii suoraan tuohon samaan kiinnikkeeseen, missä vanhakin oli. Ja vasen puoli, siihen ei muuta tulekaan kuin tuo ohjauskahva, niin se on nyt näin. Ja nyt vielä kuoret pakettiin, niin siitä tulee hyvä oikealle puolelle. Laitan vielä, yritän saada sommitella tämän näytön sillä tavalla, että näyttö tulisi esimerkiksi tuohon kiinni ja sitten ohjauskahva siihen. Ja itse asiassa oikealle puolelle tulee vielä runko-ohjaus
vipu, joka on täällä runko-ohjauksella. Eli vanhassa järjestelmässähän runko-ohjaus on ollut sillai multiplexattuna tuohon oikean ohjauskahvan vasen oikee liikkeelle, niin nyt uudessa asiakas on nimenomaan halunnut, että tehdään runko-ohjaukselle tämmöinen minivipu, niin koneella pystyy sitten käyttämään rotaattoria samaan aikaan, kun sillä ajaa. Niin tuolle, tähän pitää sommitella, miten fiksusti saadaan. Paras paikka siihen minivivulle olisi täällä niin kuin nimettömällä ja keskisormella tuohon viistoon. Ja periaatteessa siinä voisi olla tyhjää tilaa tuossa, mutta alla on sen verran pitkä piirilevy, että se tuota minivipua ei tuohon muoviin ihan siihen kohtaan saa kiinni, niin katsotaan, miten sen saa tähän sommiteltua sillä lailla käyttäjäystävällisesti. Katsotaan, minkään niistä tulee, mutta tässä tapauksessa tämä tuli muuten tieto tuohon. Kone on 98 vuodelta, niin nämä alkuperäiset minivivut, niin aika hyvin saa tuohon laitettua uudet niiden tilalle. Ja sitten onkin puolikas päivä jo kulunut. Kahvat on vaihdettu onnistuneesti, tuohon meni runko-ohjausnipukka meni aika hyvin tuohon kylkeen. Se vähän piuha menee rumasti tuosta, mutta on sen verran korkealla, että jalkakaan ei ota siihen kiinni, niin se väitän, että on aika hyvä. Kosketusnäyttö sopii oikein hyvin tuohon paikalle ja vanhaa muovisuojaa ei tarvinnut ollenkaan edes muuttaa. Se kelpasi semmosenaan. Vasen kahva tosiaan on oikein nätisti samalla paikalla, missä vanha kahva. Johtosarja menee penkin takaa, kiertää myötäille vanhoja johtoja. Vanhat johdot jäi, koska tuossa kahvan kupeessa on noita nappuloita. Ja sitten virran syötön laitoin tuonne kuormain kytkimen taakse, missä se aikaisemminkin oli. Ja venttiilijohdot on ulkoa kytketty tuonne venttiileille. Sen voi jossain toisessa videossa käydä lävitte. No ei sekään mikään rakettitiedehomma ole. Ja seuraavaksi on sitten testikäyttö. Eli rotaattori ja koura auki, koura kiinni, meni mulla venttiilit väärinpäin. Joo, ja toi pyörii väärinpäin. Joo, no ihan summan mutikalla mä ne laitoinkin. Ne periaatteessa pystyy tuota ton järjestelmän kautta vaihtamaan, mutta melkein haluaisin käydä nyt venttiilipöydällä vaihtamassa liittimet, niin ei tarvii sillä niin kuin sitä järjestystä tuolla noita venttiileissä. No, koura auki ja koura kiinni on nyt rotaattorissa. Todellakin mennyt enemmän aikaa hallinnon. Hyvä arena, kun on 4 autoa käynyt. Ei se mitään, se lähi on minun. Se on hyvä kuulla. Jos on pöllipino, niin voisi vähän testata. Se on varmaan huomisen loppu. Joo, nopeasti se hämärtyy jo tähän aikaan. Käytetty Komatsun rahaa, että tää saatais pelaamaan. Varo mitä sanot, mä otin ton videolle.